Eli minä olen Pia Mälkiä Eksotesta ja itse olen tullut tänne tänään Lappeenrannasta. Toimin laatu- ja kehittämisvastaavana Eksoten terveys- ja vanhusten palveluiden vastuualueella ja hoivan tulosalueella. Lisäksi toimin myös jatkuvan parantamisen valmentajana, Lean-valmentajana Eksotessa laajemmin myös tulosalueiden yhteisessä yhteistyössä, jos mietitään prosessien liitoskohtia esimerkiksi erikoissairaanhoidon ja avoterveydenhuollon kanssa, niin semmoista työtä myös itse teen. Oma kosketuspinta raihiin tulee lähiesimiestyöstä aikaisemmilta vuosilta, pidemmältä ajalta, mutta sitten myös nyt useamman vuoden ajalta jo sitten tältä hallinnon näkövinkkelistä. Eli laajempaa näkökulmaa siitä näkökulmasta. Mun esitys liittyy ikäihmisten palveluihin ja otsikko on suunnistusta RAI-tiedolla Eksotessa. Ja onkin sitten tässä esityksessä pyrkinyt kuvaamaan tätä meidän matkantekoa RAI-tietoa hyödyntäen. Mut ensin hieman taustaa, eli Eksotessa meillä on 9 kuntaa. Ja meillä on myös juhlavuosi, 10-vuotis syntymäpäivää Eksote viettää tänä vuonna. Tässä on myös nyt RAIsta sitten tietoa, eli instrumentteja. Meillä on siis RAI-instrumentteja HC, kotihoidossa 12 yksikköä mukana, ja sitten LTC-puolella ympärivuorokautisessa hoivassa ja palveluasumisessa 24 toimintayksikköä. Ja tuossa näkyy noita määriä, minkä verran meillä asiakkuuksia niissä on. Kotihoidossa tuo 1300 reilu säännöllistä asiakasta ja asumisessa 660 käyttäjiä. Henkilökuntaa, jotka RAIta käyttää meillä, niin on noin 1500 henkilöä. Laatumoduuli on käytössä, johtajamoduuli myös, mutta kuten ehkä minun esityksestä sitten näkyy, niin tuo laatumoduuli on meillä ehkä se, mikä on niinku ollut todella, todella hyväksi havaittu ja avartava. Ja tosissaan Lappeenranta on ensin aloittanut tämän RAI-matkan ja loput kunnat on tullut sitten 12. Ja se, että kunnat on eri aikaa ottanut RAIta käyttöön, niin se on huomioitu meillä tässä vuosien saatossa siinä, millä lailla niitä tavoitteita asetetaan. Ja ne on sitten ollut yksilöllisiä siihen nykytilaan pohjaavia tavoitteita. Ja sitten hiljalleen niin kuin lähdetty ehkä lähenemään toisiamme. Ostopalveluyksiköitä on myös meillä Eksoten alueella. Ja me ollaan Eksotessa sitten vaadittu RAIn käyttöä heiltä, mutta ne ei ole niin kuin tässä näissä luvuissa nyt mukana. Tänä vuonna on ulkoistusta tapahtunut hoiva- ja palveluasumisessa. Eli 100 asukasta on meiltä niin kuin siirtynyt tänä vuonna muualle. Eli tuo luku oli aikaisemmin isompi. Tähän otin sitten vielä meillä hoivan organisaatiosta tätä kaaviota. Eli tässä on nähtävissä se, että meillä tosissaan RAI on käytössä tuolla kotihoidon tulosyksikössä ja sitten hoiva- ja palveluasumisen yksikössä. Kotona asumisen tuen ja lyhytaikaishoidon tulosyksikössä ei niinkään, siellä on vuodeosastotoimintaa, palvelutarpeen arviointi, ja siellä meillä ei ole ollut nyt RAI-käytössä. Ja omaishoito ja ensineuvo ja tämmöiset on siellä. Meillä on se 1600 työntekijää koko hoiva-alueella, isommat esimerkiksi kotihoito 600 työntekijää. Mutta tässä oli taustatietoa. Mutta sitten jos palataan tähän tiedolla suunnistukseen, mikä oli aiheena, niin me ollaan silleen huomattu, että kuinka tärkeä on se, että on tavallaan avattu niitä auki kirjoitettu ja sovittu kaikki keskeiset toimijat, jotka tähän RAIn käyttöön liittyy, ja heidän roolit sitten. Ja jokaisella on oma tärkeä rooli tässä isossa kokonaisuudessa. Asiakas tietysti on kaiken lähtökohta.
tuolta läksin avaamaan, katsoin, että kukaan niin kuin lähinnä siellä asiakasta, sieltä tulee vastuuhoitaja, hänellä on tietyt roolit ja tehtävät. Eli hän tekee arviointeja, päivittää arviointeja yhdessä asiakkaan kanssa. RAI-yhteyshenkilö siellä omassa yksikössä tai omassa kotihoidon tiimissä. Hänellä on roolit, tärkeä rooli siinä tukea vastuuhoitajaa ja yhdessä sitten esimiehen ja vastaavan kanssa analysoida tuloksia omaan yksikköön liittyen ja sitä kautta esimies toki vastaa oman yksikkönsä siitä hoidon laadusta ja sen kehittämisestä. Sitten tuonne tulosyksikkötasolle vielä katsotaan tuossa kohta tarkemmin. Toinen tärkeä on meillä tämä RAI-toimijoiden ryhmä, jossa on siis eri alojen asiantuntijoita ja jossa tehdään sitten linjauksia ja päätöksiä liittyen RAI-käyttöön Exotessa. Ja siellä on mukana pääkäyttäjiä, tietohallinnon edustajaa, erityisasiantuntijoita ja toki meidän johtoa. No sitten, mikä nyt on hyvin tärkeä tässä, niin on se jatkuva koulutus. Se on sen, että saadaan luotettavaa tietoa päätöksenteon tueksi, niin se, että se on, tulee joka tasolle näistä, niin on erityisen tärkeä. Ja meillä vuosikellomaisesti se rullaa ihan koko aika semmoinen jatkuva koulutus ja sitten yhteistyö. Mutta sitten meillä on tuki tiedossa siellä tälle RAI-tiedolla johtamiselle ja toiminnalle, mutta mihin myös ollaan menossa? Exotessa meillä on yksi yhteinen tavoite, se on toimintakykyisenä kotona, arjessa ja elämässä. Ja tämä on se, mitä tavoitellaan ja johon myös tämä tietojohtaminen, RAI-tietojohtaminen sekä muut tietojohtaminen kauttaaltaan, niin sillä pyritään vaikuttaa tähän meidän visiotavoitteeseen pääsemiseksi. Tuossa alhaalla näkyy vihreällä tekstillä noita, voisi ajatella asiakastaso, toimintayksikkötaso ja siitä eteenpäin, niin oikeastaan tämä sama tavoite tulee kaikilla näin tasoilla esiin. Ja hieman niin kuin eri näkövinkkelistä ja eri toimenpiteillä näissä sitten toimitaan, jotta tätä visiota saavutetaan. Eli kun aina oli se tavoite sitten, jos ottaa tuolta minkä tahansa noista asiakkaaseen liittyvä tavoite tai tulosyksikön toimintaan liittyvä tavoite, niin lähdetään siitä, että pitää tietää se nykytila, missä nyt ollaan. Ja sitten siihen tavoitteeseen nähden, niin sieltä alkaa nousta esiin niitä ongelmia ja haasteita ja esteitä, mitkä estää, ettei sinne päästä. Erilaisia kokeiluja tehdään ja arvioidaan tilannetta. Ja tosissaan tie ei ole suora, se näkyy tuossa kuvassa. Ja RAI itsessään toimii niin kuin tämmöisessä jatkuvan parantamisen niin kuin kulttuurista jatkuvan parantamisen niin kuin ideologiassa niin aivan yksi yhteen. Eli jos ajattelee, että RAI tuottaa sitä tietoa sinne suunnittelun taustalle, tavoitteiden asettamiseen. Sitten RAI näyttää siitä nykytilasta, toki hieman viiveellä, mutta sitten jos meillä on se tiedon tuottaminen, eli arviointien tekeminen kunnossa, niin me päästään saadaan sitä luotettavaa tietoa ajantasaisesti. Ja sitten RAI antaa meille sinne tuohon study-vaiheeseen, eli me analysoidaan tietoa, opitaan sieltä, mitä ollaan nyt tehty, mitä meidän kannattaisi tehdä, koittaa ja millä se taas näyttää sitten siinä matkalla eteenpäin. Ja sitten jälleen taas niin kuin mietitään asioita uusiksi ja käydään testaa uusia juttuja, jolloin tämä on tämä sykli, mikä kulkee. Ja tosissaan se, että jatkuvasti parannetaan sitä toimintaa. Niin sille RAI edistää tätä ja mahdollistaa myöskin jatkuvan parantamisen kulttuurin syntymistä ja siellä työyhteisössä ja sitten meillä laajemmin. No sitten jos katsotaan vähän esimerkkejä tuolta, mennään ensin tuonne tulosyksikkötasolle. Meillä on siellä kotihoidon puolella
niin nämä on ehkä semmoisia, mitkä vuosi on jo useampia vuosiakin ollut osa näistä ja pysyy edelleen. Mutta että ainakin näitä katsotaan sitten, niin siellä kotihoidon puolella riittämättömiä aterioita seurataan. Mennään nyt siellä 4,5%. Vaihtelua on parhaimmat, on ehkä 1,3 on nyt ollut. Sitten seurataan yli 4 vuotta kotihoitoa saaneiden osuutta. Ja sitten sille ehkä nyt, mikä meillä on tällä hetkellä ollut ajankohtaisesti, niin tämä voisi ajatella suurihoitosten tai kotihoidon suurituntisten asiakkaiden osuus ja sen tutkailu. Eli me ollaan esimerkiksi laatumoduulissa tehty tällaisia hakuja, joilla me pyritään saada hyvin semmoista kokonaiskuvaa ja just niitä, kenellä on siis suuri palvelutarve ja on isoja haasteita kognitiossa, päivittäisissä toiminnoissa, välinetoiminnoissa. Ja sitten taas toisinpäin, että sitä niitä, ketä voitaisiin sitten miettiä, että mikä se on, miksi he on siellä meidän säännöllisessä palvelussa. Ja tavallaan ajattelin, että olisi voimavaroja paljon, mutta että mikä se avuntarve sitten on, niin näitä katsotaan ja näitä samaten myös verrataan muuhun mittaritietoon. Eli meillä on strategiset mittarit, muuten on niin kuin ajateltu, tai me seurataan vähintään 30 tuntia kuukaudessa säännöllistä palvelua saaneiden osuutta. Ja sitten tavallaan tätä RAI-tietoa siellä koko ajan pidetään niin kuin siellä rinnalla ja tarkastellaan näitä asiakkuuksia. No sitten tuolla LTC-puolella sosiaalista osallistumista ollaan vuosia jo seurattu, vuoteessa elävien osuutta. Siellä mennään tällä hetkellä 10,5. Ja tuohon sosiaaliseen osallistumiseen vielä, niin on semmoinen keskimäärin 80% nyt. Tämäkin on vuosi vuodelta ollaan tavallaan, aina kun joku tavoite ollaan saavutettu, niin sen jälkeen ollaan heitetty vähän isompi tavoite ja sitten lähdetty taas tekemään sitä kohti, eli just sitä jatkuvaa parantamista näissäkin suhteissa, että tällaisista tavoitteista ei ole todellakaan aloiteltu sillä, vaan ne on elänyt. No niin, eli sitten näiden tämmöisten yksittäisten esimerkkien lisäksi niin vastuualue, tulosalue ja tulosyksikkötasolla, niin RAI-tietoa käytetään toiminnan painopistealueiden miettimisessä, vuositavoitteiden asettamisessa ja sitten mittarien valinnassa sitten siellä laajemmin. Myös siellä palvelujen myöntämiskriteerien taustatietona käytämme RAIta, vaikka meillä ei Exotessa suoraan siellä kriteereissä luekaan sillä lailla niitä tavoitteita tai kriteereitä asetettuna, mutta me sitä taustatietoa tehdään ja vertaillaan toisiin organisaatioihin tietystikin sitten, että vaikka pyrimme siihen, että hyvin yksilöllisesti ne palvelujen myöntämiset tapahtuu. Ja sitten käytämme RAI-tietoa palvelujen peittävyyden tarkasteluun. Tässä verrataan sitten RAI-tietoja myöskin, jos otetaan ihan väestötietoja huomioon ja muuta. Ja sitten suunnitellaan niitä palveluja sitten muuttuviin asiakastarpeisiin. No sitten ihan tämmöisiä yksittäisiä esimerkkejä vielä täältä tulosyksikkötasolta. Asiakasprosessien tarkastelussa käytetään ja kehittämisessä. Esimerkkinä on vaikka se, että me otettiin RAI-ensiarvioinnit tietyltä porukalta ja lähdettiin sieltä katsoa, että miltä ne näyttää ja mitä se osoittaa, että mitä jos oltaisiin tehty prosessin aikaisemmassa vaiheessa, eli kuntouttavalla arviointijaksolla tai sitten siellä PTAssa, että mitä oltaisiin voitu tehdä toisin, kun RAI näytti tiettyjä asioita siihen kuntoutumisen mahdollisuuksiin ja palvelun tarpeeseen. Vajaravitsemuksen ehkäisyssä ja sitten tuossa ravitsemusterapiayhteistyössä käytetään RAIta ihan kuukausittain. Meillä on se ollaan saatu tosi niin kuin hienosti eteenpäin, ollaan tyytyväisiä. Meillä ravitsemusterapeutti, kuka meillä hoivalla työskentelee, niin hän on niin kuin nyt sisään ajettu RAIhin ja oikeastaan täältä lähtee myös sitten hänenkin, kun hän tekee koulutussuunnitelmia meidän yksiköiden ravitsemusvastaaville, niin siellä pohjalla on RAI-tiedot kyllä.
lääkäriyhteistyö. Kehittäminen on ajankohtaista tällä hetkellä. Ja meillä siis kotihoidossa itse asiassa. Me ollaan nykytilaa kartoitettu tuolta Parikkalasta, Luumäellä ja kaikki siltä väliltä. Ja tavoitteena niin kun, sille myöskin ehkä vielä yhtenäistää sitä lääkäriyhteistyötä kotihoidossa. Ja siinä nyt sivussa, tai myös Raitieto on tässä mukana, ja me ollaan huomattu semmoinen, että taas verrataan niitä eri tietolähteitä. Nykytilakartoitus tuo jotain tietoa, ja RAIT tuo jotain tietoa, ja sitten me voidaan myös sieltä taas löytää niitä uusia haasteita tai ongelmia, joita päästään sitten parantamaan. Ja ongelmillahan me emme halua niinku ajatella, että se on mitään negatiivista, vaikka siinä negatiivinen vivahde suomen kielessä onkin, mutta se on sitten se keino, että päästään eteenpäin, kun niitä löytyy ja päästään miettimään juurisyitä. Sitten otin tuohon vielä ihan tuon hellevarautumisen yhtenä esimerkkinä. Me ollaan esimerkiksi, jos ajattelette, että kuuma kesä on tulossa ja on voinut tulla esiin haasteita esimerkiksi, että ikäihmisiä joutuu päivystykseen, on neste hukkaa ja muuta, niin me ollaan RAIHin rakennettu sinne laatumoduuliin hakuehto, jolla meidän yksiköt, kotihoidon tiimit pystyy omista asiakkuuksista sitten etsimään niitä riskiasiakkaita silloin kesällä. Sitten tuosta RAI-tiedolla suunnistuksesta siellä toimintayksiköissä, eli meidän palveluasumisen yksiköissä ja sitten kotihoidon alueella. Siellähän toki se lähtökohta on ne yksikön asiakkaat ja heidän se hoidon ja palvelun laadun parantaminen ja seuranta. Ja sitten toimintayksikön esimiehillä on suuri rooli siinä, että miten siellä omassa yksikössä viedään ja hyödyntää sitä RAI-tietoa viedään eteenpäin siihen, että se asiakkaan yksilöllinen hoiva ja hoidon suunnittelu on asianmukaista ja sieltä löytyy niitä tavoitteita ja keinoja. Vastuuhoitajan rooli on tietenkin tässä se merkittävä. Esimiehen näkökulmasta vielä, niin RAIta hyödyntävät siihen oman yksikön työkulttuurin tunnistamiseen ja siihen, että miten sitä työyhteisön toimintaa siellä sitten viedään eteenpäin ja kehitetään. Nostin tuohon noita sanoja, itsensä johtaminen, itseohjautuvuus, oman työn valvonta, niin kuin henkilöstön näkövinkkelistä. Itseohjautuvuudesta paljon nykyään puhutaan ja itse ainakin koen sen, että RAI on niin kuin yksi parhaimpia niin kuin työkaluja myös sen eteenpäin viemiseksi, eli minkälaisiin, että me voidaan ajatella, että meidän henkilökunta pystyy toimimaan ja löytää niitä tavoitteita ja keinoja ja sitä seurantaa, miten sitä omaa työtä tekee, niin ehdottomasti niin kuin se RAIn hyödyntäminen siinä, sitä ollaan yritetty tuoda meillä esiin. No sitten toki toimintayksikön tasolla on ne omat laatutavoitteet ja sitten on yhteiset, eli nuo mitä äsken kävin siellä tulosyksikkötasolla, niin ne ihan samat on myöskin täällä, jos ajatellaan sosiaalinen osallistuminen ja niin poispäin, niin toki meidän toimintayksiköt seuraavat niitä myös, mutta sitten heillä on niitä omia vielä lisäksi. Sieltä löytyy lääkitykseen liittyviä mittareita, kipuun, ravitsemukseen, apuvälineiden käyttöön ja niin poispäin. Ja sitten yksi, mikä tuossa myös tuonne työkulttuuriin liittyviä asioita on, niin tämä hoitajausko asiakkaan kuntoutumiseen. Silloin, kun asiakkaalla on runsaasti niitä voimavaroja. Se on semmoinen, mitä mitataan. Tässä on sitten vielä muita yksittäisiä esimerkkejä toimintayksikkötasolta. Eli ollaan kotihoidossa RAIta käytetty tässä asiakkaiden kodin turvallisuuden arviointiin ja riskien ennakointiin evac-poistumisturvallisuuden kautta. Semmoisia hakuja on laatumoduulissa tehty. Farmaseutin lääkehoidon kokonaisarviointiin on hyödynnetty RAIta niin, että siellä on myös haut tehty, jotta,
jotta sitten ne nousee ne asiakkaat sieltä. Toki näitä asiakkaita haetaan myös niin kuin aikaisemmassa prosessivaiheessa kuin säännöllisissä kotihoidon asiakkuuksissa, mutta myös etsimme sieltä kotihoidosta. Samalla tavalla haetaan älydosetti-asiakkaiksi soveltuvia asiakkaita ja etäsoittoasiakkaiksi ja sitten soveltuvia asiakkaita. Fysioterapeuttiyhteistyö on yksi, mikä esimerkiksi asumisessa, niin raita hyödynnetään siellä ja fysioterapeutit on mukana näissä ja sieltä ensiarvioinnista sitten lähtien. Kaatumisen ehkäisyn otin siksi tähän siitä näkövinkkelistä, kun mietitään vielä sitä tiedolla johtamista ja sen tiedon niin kuin puntarointia. Yksi esimerkki on se, että jos esimerkiksi me halutaan lähteä HiPro-ilmoitusten perusteella vähentää meidän niin kuin yksikössä tapahtuvia kaatumisia, niin kuinka tärkeää on pitää se RAI siinä rinnalla esimerkiksi, ettei se keikahda niin päin, että esimerkiksi vaikka fyysinen rajoittaminen alkaa nousta. Eli meidän pitää, tai siis tässä on niin kuin, tämän, niin kuin itse koen hyvin mielenkiintoiseksi sen, että voi niin kuin eri asioita, näkökulmia ottaa ja sitten lähteä löytämään niitä oikeanlaisia tavoitteita sieltä. Kaiken kaikkiaan, jos vielä tähän lopuksi mietitään, niin kaiken takana on se, että pyritään luoda sitä arvoa sille asiakkaalle. Tällä tietojohtamisella tämä on tärkeässä asemassa. Ja se tiedon luotettavuus korostuu päätöksenteossa. Sitten on esiin vielä tuon RAI ja muut tietolähteet. Toinen on myös sellainen, että mitä myös olen pohtinut, että prosessien liitoskohdissa, jos ajatellaan, että meillä on vaikka lyhytaikaishoidossa asiakas, ja joka on sitten siirtymässä sinne palveluasumiseen, niin kuinka me saadaan ne prosessien liitoskohtien tiedot siirtymään ja että se on oikein sieltä asiakkaasta lähtevästi. Eli semmoisia ehkä olemme miettineet nyt. Ja tietojohtamisessa on kyse siitä toiminnan uudistamisesta pitkältikin, että vaikutetaan asiakkaan arkeen ja hänen saamaan palveluun. Otin tähän nämä meidän Exoten teemat. Vaikutetaan rohkeasti, yksinkertaisesti ja ihminen edellä. Kiitos.